On jälleen se aika vuodesta, kun Suomen kirjasäätiö julkistaa Finlandia-ehdokkaita. Minä olen Suomen kirjasäätiön pääsihteeri Elina Lahdenkauppi ja haluan toivottaa teidät tervetulleeksi tähän tietokirjallisuuden Finlandia-ehdokkaiden julkistamistilaisuuteen. Tällä viikolla, huomenna keskiviikkona, julkistamme sitten lasten ja nuorten kirjallisuuden ehdokkaat ja torstaina kaunokirjallisuuden Finlandia-ehdokkaat. Mutta nyt tietokirjallisuuden pariin. Tänä vuonna tietokirjallisuuden Finlandia-palkinto jaetaan 37. kerran ja palkinto on arvoltaan 30 000 euroa. Lopullisen voittajan näistä tänään julkistettavista ehdokkaista valitsee kansanedustaja Pekka Haavisto. Kaikki Finlandia-voittajat julkistetaan yhteisessä tilaisuudessa keskiviikkona 27. marraskuuta kello 19 Yle TV1 ja Areenan suorassa lähetyksessä. Näistä tänään julkistettavista ehdokkaista myös lukijat pääsevät valitsemaan omat suosikkinsa. Lukija-äänestys käynnistyy tämän tilaisuuden jälkeen verkkosivuillamme osoitteessa finlandiapalkinnot.fi. Ja ensi viikolla julkistamme podcast-sarjan Sinulle kirjoitettu, jossa kaikki ehdokkaat pääsevät kertomaan omista kirjoistaan. Mutta seuraavaksi kuulemme valintalautakunnan puheenjohtajan puheen, jonka jälkeen ehdokkaat julkistetaan yksitellen. Ja julkistusten jälkeen lautakunnan perustelutekstit löytyvät meidän nettisivuilta. Mutta pidemmittä puheitta päästetään ääneen valintalautakunnan puheenjohtaja, toimituspäällikkö Vappu Kaarenoja. Ole hyvä. Kiitos Elina. Puhelin värähtää. Olen saanut tekstiviestin. Katsomatta tiedän, mitä viestissä lukee. Sinulle on lähetys. Noutopaikka, K-Supermarket Musta-Pekka. Henkilöllisyystodistusta ei tarvita. Viimeiset puoli vuotta olen saanut nauttia uusimmasta tietokirjallisuudesta kannettuna lähimarkettiin. Internetistä puhuttiin joskus tiedon valtatienä, mutta se ei ole mitään verrattuna siihen tiedon kiitorataan, jolla minä ja muu Tieto Finlandia-lautakunta olemme kaahanneet. Se on vienyt eri maihin, aikakausiin, eri ihmisten valintoja ymmärtämään. On ollut ylellisyyttä uppoutua kirjoittajien rakentamiin maailmoihin, ja mikä parasta, maailmoihin, jotka ovat totta. Olemme saaneet meuhkata kirjoista yhdessä. Kiitos siis kanssalukijoilleni Kristel Björkmanille, Sini Harkille, Tuomo Karhulle, Tuuli Koivulle ja Adile Sevimille. Ja Elina Lahdenkaupille, joka pidit meidät ja kirjaexcelimme järjestyksessä. Vaikka välillä tuntui, että lukuurakka oli nimensä mukaisesti juurikin urakka, todellisia urakoitsijoita ovat tietysti kirjojen tekijät. Arvaan, että monia niistä on tehty iltaisin yhden työpäivän jälkeen, öisinkin. On kulunut kahvia, karkkia, perheenjäsenten hermoja. On poltettu lomasaldot ja kirjoitettu. Kirjoittaminen on julmaa puuhaa. Julkaisemaa tekstiä asettuu julkisen arvioinnin kohteeksi, niin kuin vaikka tällaisten lautakuntien. Vaivalloistakin kirjoittaminen on, etenkin kun on kyse totuuteen sitoutuvasta tekstistä. Miten saada virtaamaan virkkeet kauniisti kuin vesi, kun todellisuus ei ole suoraviivainen, vaan useimmiten aika sotkuinen? Amerikkalainen tietokirjailija John McPhee sanoo, että hyvä teksti vaatii 4 kirjoituskierrosta. Uudelleen kirjoittamalla lauseet hioutuvat. Silmä ja korva alkavat erottaa, mikä virke pitää poistaa. Teksti tiivistyy. Luulen, että monella suomalaisella tietokirjoittajalla ei ole ollut mahdollisuutta 4 kirjoituskierrokseen. On tehty kiireellä. Tästä kirjoitti Longplayn kulttuuritoimitus syksyllä. Kustannustoimittajien mielestä tietokirjoja tehdään Suomessa liikaa, liian nopeasti, harrastelijamaisesti. Kyse on rahasta, eli ajasta. Tietokirjallisuuteen on vähemmän apurahoja kuin fiktioon. Juhlapuheissa on tietysti mukava toivoa aina lisää rahaa, mutta ei se toivomalla lisäänny. Siksi toisenlainen toive. Ehkä rahaa pitäisi jakaa entistä harvemmille. Vähemmän apurahoja, mutta isompia. Mieluummin muutama kunnollinen kirja kuin perävaunullinen keskinkertaisia. Muutama kirja, joka olisi saanut käydä läpi sen 4. kierroksen. Meidän lukijoiden onneksi pienten apurahojen Suomessa
on paljon kirjallista sisua. Halua selvittää asiat perin pohjin, istua näppäimistön ääreen ja ajatella asioita lauseiksi. Näitä lauseita on tämän vuoden Tieto Finlandia-lautakunnan kesken luettu ääneen. Olemme keskustelleet, äänestäneet ja sen jälkeen keskustelleet lisää. On ollut etuoikeus kuulua tähän lukupiiriin. Arvoisa yleisö, valintamenettely vuoden 2024 parhaaksi tietokirjaksi on tähän saakka ollut demokraattinen, mutta pian on valistuneen itsevaltiuden aika. Itsevaltiamme kansanedustaja Pekka Haavistolle toivotamme lukuiloa valitsemiemme teosten parissa. Niitä on 6. Pyytäisin nyt lavalle lautakunnan jäsenen Adile Sevimlin haastattelemaan ehdolla olevien teosten tekijät. Aloitetaan aakkosjärjestyksessä tekijän nimen mukaan. Ensimmäinen ehdokas on kauniilla ja huolitellulla kielellä kirjoitettu teos, joka pohtii, mitä maisema tekee ihmiselle, ja toisinpäin. Yllättävä, omaperäinen näkökulma laajentaa aiheen kaunokirjallisuudesta ympäristöön, jota ihminen on muokannut mieleisekseen vuosisatojen ajan. Pieni, suuri kirja. Sanna Nyqvist, Rannalla, miten kirjailijat löysivät meren, kustantaja Tammi. Onnittelut, Sanna. Valitettavasti Sannalla ei ole nyt ääntä, joten pyydämme tänne kaveriksi lavalle kustantamosta Johanna Harkkilan. Tosiaan onneksi olkoon, Sanna Nyqvist. Tässä kirjassasi pohditaan merenrantojen merkitystä 5 kirjailijan näkökulmasta. Kuinka päädyit rajaamaan käsittelyn juuri heihin? Ja Johanna taitaa vastata. Halusin kirjaani mukaan kirjailijoita, jotka ovat oleskelleet merenrannoilla, kirjoittaneet rannoista sekä vaikuttaneet siihen, miten me koemme rannat. Lisäksi kirjailijat olivat minulle matkakumppaneita, joten valinnat osuivat kirjailijoihin, joiden parissa olen aiemminkin viihtynyt tutkijana ja lukijana, esimerkiksi Jane Austeniin ja Tove Janssoniin. Koska kirjan idea on hieman epätavanomainen, kerron siinä rantojen kulttuurihistoriasta kirjailijoiden ja kirjallisuuden kautta. Valitsin mukaan tuttuja klassikkoja. Heistä oli saatavilla riittävän laajaa taustamateriaalia. Hyödynsin esimerkiksi kirjailijoiden julkaistuja päiväkirjoja ja kirjekokoelmia heidän rantaelämystensä ja teostensa tarkemmassa analyysissä. Entä tarvitseeko lukijan tietää nämä kyseiset kirjailijat voidakseen tarttua tähän teokseen? Ei tarvitse. Mukaan voi hypätä ilman ennakkotietoja. Kerron kaikkien kirjailijoiden suhteesta heille tärkeisiin rantamaisemiin ja näytän, miten he ovat noista maisemista inspiroituneet tuotannossaan. Toisaalta kirja toivoakseni tarjoaa uusia näkökulmia myös niille, joille nämä kirjailijat ovat tuttuja, sillä käsittelen myös heidän vähemmän tunnettua tuotantoaan tai katveeseen jääneitä elämänvaiheitaan. Kiitoksia. Seuraava ehdokaskirja yhdistää ilmastonmuutoksen ja kehityskulut, joiden seurauksena naalista on tullut uhanalainen. Se taustoittaa monipuolisesti ja vie naalin ja sen suojelijoiden jäljille. Naalin aika on loppumassa, mutta vielä se elää. Suojeluteoilla on merkitystä pesäkumpu kerrallaan. Kimmo Ohtonen, Tunturikettu, Pohjolan naalin tarina, kustantaja Otava. Onnittelut ehdokkuudesta, Kimmo. Sä oot työskennellyt aiemminkin eläin- ja luontoaiheiden parissa, niin miksi huomiosi vei tällä kertaa juuri naali? No koska naali on pieni eläin, mutta se kantaa suuria tarinoita selkänahassaan. Ja sitten kun rupesi vähän perehtyä tähän naalin tarinaan, niin siitä tuli saman tien ihmisen ja naalin välinen tarina. Ja sitten alkoi tajumaan, että miten paljon meillä on niin kuin yhteistä historiaa jaettavana monin vuosisatojen ajalta, mutta sitä ei ole sitä tarinaa vielä kerrottu, niin lyhykäisyydellä tämä sitten vei mut mennessään. Sitten hieman kirjoitusprosessista. Sä kuvaat tuossa kirjassasi eräretkiä, joilla käyt etsimässä naalia tutkijoiden kanssa. Millaista tämän kirjan tekeminen oli?
jäätävää aika ajoin. Että aina kun pääsi kirjoittamaan, niin oli mukavaa, kun saattoi juoda kahvia ja kirjoittaa lämpimässä, mutta kyllä siellä kylmä on, että se, niin kuin tiedetään, että ilmastonmuutos osuu nimenomaan niihin, jotka on erikoistunut tietynlaisiin olosuhteisiin, vaikka arktiselle alueelle. Ja meillä Suomessa ja Pohjolassa on semmoinen subarktinen tunturiluonto, niin se lämpiää nopeasti, mutta edelleenkin näin niin kuin perustaviksen näkökulmasta, niin kyllähän siellä kylmä on, että varmaan merellä ja tunturissa, kun se tuuli lyö sen 30 metriä sekunnissa, niin kyllä siinä oli kaupunkilainen helisemässä aika ajoin, mutta Naalin puolesta periksi ei onnettu. Kiitos ja onnea vielä ehdokkuudesta. Kolmantena kirja, joka näyttää, mitä älylaitteet ja sosiaalinen media tekevät meille. Kyynisyyteen lankeamatta se paljastaa taikurin temput, joilla teknologia ohjaa ajatteluamme ja arvojamme. Vetävästi kirjoitettu teos valaisee tietä tulevaisuuden internetiin, joka on rakennettu inhimillisten arvojen varaan. Perttu Pölönen, Saisinko huomiosi? Kirja, joka jokaisen somen käyttäjän pitäisi lukea. Kustantaja Otava. Onneksi olkoon ehdokkuudesta, Perttu. Somen haitoista puhutaan nykyään tosi paljon. Mitä sellaista uutta sun kirja tuo tähän keskusteluun, mitä ihmisten pitäisi mielestäsi vielä somesta ymmärtää? Me ollaan periaatteessa rakennettu just maailmanhistorian ensimmäiset digitaaliset järjestelmät ja monille se on jo ensisijainen ympäristö, mihin sopeutua tai sanotaan missä heidän elämänsä on. Eli enemmän ystäviä saattaa olla somessa, enemmän aikaa saatetaan viettää siellä. Siinä on hirmu iso merkitys, että minkälaiseksi se suunnitellaan. Tämä keskustelu on pitkään käynyt jo muun muassa Jenkeissä ja tänne Suomeen tulee ne vähän välillä niin kuin viiveellä. Niin nyt vaikka ChatGPT:n myötä se on hirveän tärkeää miettiä, että mitä arvoja me halutaan, että se palvelee. Koska vaikka nyt, niin me ollaan aika huomaamatta annettu sen älypuhelimen määritellä niitä arvoja, mitkä toteutuu vaikka perheen illallispöydässä tai koulun oppitunneilla tai ylipäätään sosiaalisissa tilanteissa. Niin mä haluaisin tuoda tavallaan näkyville sitä, kuinka huomaamattomasti teknologia luo reunaehdot meidän elämälle. No sä hahmottelet kirjassasi tulevaisuuden internettiä. Millainen se on? Mä toivon, että se pystyisi tukemaan meitä elää sen kaltaista elämää, mitä me halutaan elää. Eli tavallaan auttamaan meitä elämään arvojemme mukaista elämää. Toki asia on monimutkainen, eikä se niin kuin helposti ratkee, ja puhutaan systeemitason ongelmista, niin myöskään sitä ratkaisuvastuuta ei voi heittää yksilön niskaan. Mutta on hirveän tärkeää miettiä, että mitä me halutaan, että se internet tavallaan vaalii, minkälainen rooli sillä on meidän elämässä. Kiitos ja onnittelut vielä ehdokkuudesta. Seuraava teos käy läpi maamme arkkitehtuurin suuret linjat, paitsi sujuvan tekstin, myös upean kuvituksen avulla. Samalla kirja kertoo, kuinka vaihtuvat vallanpitäjät, elinkeinorakenteen murrokset ja väestökehitys ovat muokanneet arkkitehtuuriamme läpi vuosituhansien. Panu Savolainen ja Alex Talve, Arkkitehtuurimme vuosituhannet, kustantaja Sammakko. Onnittelut molemmille, Panu ja Alex. Teidän kirja käy läpi arkkitehtuurin historiaa vuosituhansien ajalta. Miten te päädyitte lähtemään näin suureen hankkeeseen ja kuinka saitte vuosituhannet mahdutettua kirjan kansien väliin? Tämä oli tärkeää kirjoittaa nyt oikeastaan ensimmäistä kertaa auki se, että miten ihminen on rakentanut Suomessa koko jääkauden jälkeisen ajan. Mehän ollaan sen ajan täällä tehty erilaisia taloja. Minkälaisia materiaaleja on käytetty, miten ollaan oltu kestäviä tai kestämättömiä. Tämä on planetaaristen kriisien aikakautena kirjoitettu kirja arkkitehtuurista ja se on ollut meille tässä tärkeä motivaattori. No, teitä on tosiaan tässä 2 tekijää, niin millaista oli kirjoittaa kirjaa yhdessä? No, tämä on ollut hirveän hauska vuoropuhelu Panun kanssa, että tämä on ollut sellainen, että mä oon saanut Panulta pitkän listan kohteita Suomessa, joita voi kuvata ja mä oon lähtenyt niitä kuvaamaan. Ja sitten matkan varrella on sattunut paljon kaikkea muutakin hienoa, että tavallaan se kuvitustyö on ruokkinut myös sitä tekstiä ja sitä, mistä tässä kerrotaan. Että tämä on ollut todella hieno vuoropuhelu. Kiitos ja onnittelut molemmille ehdokkuudesta. Sitten kirja, joka haastaa miettimään,
tarkoittaako vammattomuus samaa kuin niin sanottu normaali? Teos antaa kaikille mahdollisuuden pohtia omaa suhdettaan vammaisuuteen. Se avartaa ajattelua ja jää kaihertamaan mieleen. Teksti sisältää painavaa asiaa, mutta ei ole ryppyotsaisesti kirjoitettu. Sofia Tavast ja Riikka Leinonen, Suuri valhe vammaisuudesta, kustantaja Tammi. Onnittelut Sofia ja Riikka. Teidän kirja, sen teoksen monet asiat on teille itsellenne ehkä arkipäivää, mutta yllättikö joku asia teidät tämän kirjoitusprosessin aikana? Ehkä yllätti se, että miten vaikeaa tätä oli kirjoittaa. Me lähdettiin tekemään tätä vähän silleen suruuden hullusti, että no niin, kirjoitetaan vaan näitä vammaisaktivistien ajatuksia ylös, että ne on superkiinnostavia ja kyllähän me tiedetään tästä jo tarpeeksi, mutta sitten kun kirjoitusprosessi alkoi, niin huomattiin, että tämä on aika monimutkainen aihe, mitä on vammaisuus ja mitä siitä pitäisi sanoa ja sen jälkeen ei enää yhtään ihmetelty, että miksi tällaista teosta ei aikaisemmin ole tehty. No mut ehkä yllätti lopulta se, että miten vähän vammaiset oikeasti Suomessa töissä, että vain 10% vaikeasti vammaisista on Suomessa töissä ja se on Euroopan huonoin luku. Niitä oli ehkä semmoinen yksittäinen info, mikä oikeasti pisti miettimään, että miksi näin on meillä Suomessa. Entä miksi sellaisen suomalaisen, jolle tämä aihe ei ole omakohtainen, pitäisi tarttua tähän teidän kirjanne? No niin kuin me tuossa kirjassa avataankin sitä, niin vammaisuus ei oikeastaan ole mikään sellainen kategoria, johon jaotellaan ihmisiä, että joko ollaan tai ei olla. Monet näistä asioista, jotka liittyy kyvykkyyteen ja ihmisarvoon, koskee kaikkia ihmisiä. Ja on spesifejä juttuja, jotka koskee pelkästään vammaisuutta tai vammaisia ihmisiä, mutta se ajatus siitä, että miten meidän ihmisarvoa luokitellaan kyvykkyyden ja oletetun kyvykkyyden perusteella, niin se on kyllä semmoinen, joka kolahtaa, vaikka se vammaisuus ei olisi entisestään itselleen tuttua. Vammaisuus on mitä suuremmissa määrin ihmisoikeuskysymys ja ihmisoikeudet koskettavat meitä kaikkia ja me olemme yhdessä niitä täällä toteuttamassa, niin mä sanoisin, että se on ehkä se keskeisin syy. Kiitos molemmille ja onnittelut ehdokkuudesta. Sitten teos, jonka jouheva kerronta pitää lukijan otteessaan alusta loppuun saakka. Sen tarkka, analyyttinen teksti jäsentää politiikan viime vuosien kiihkeitä käänteitä. Älykäs mukaansa tempaava teos etsii selitystä politiikkaa seuraavaa yleisöä askarruttavaan kysymykseen. Mitä Sanna Marinille tapahtui? Salla Vuorikoski, Sanna Marin, poikkeuksellinen pääministeri, kustantaja VSOY. Onnittelut Salla. Sä kerrot tuossa kirjassa miettineesi, että kiinnostaako Sanna Marin sua tarpeeksi, että sä jaksat kirjoittaa hänestä kirjan. Ja tulit tulokseen, että kiinnostaa ja hän kiinnostaa myös muita. Miksi Sanna Marin kiinnostaa meitä enemmän kuin Paavo Lipponen, Esko Aho tai Juha Sipilä? No Sanna Marin oli tällainen mediailmiö, poliittinen ilmiö ja kansainvälinen ilmiö aivan poikkeuksellisella tavalla Suomessa. Mä jotenkin ajattelen, että ehkä pitää mennä historiaa vielä vähän eteenpäin, että me tavallaan hahmotetaan se, että miten, osinhan se oli niin kuin hänen oman toimintansa ansiota, mutta osin mä ajattelen tuossa kirjassanikin, yritän sitä kuvata, että tässä ajassa oli myös jotain, jossa oli niin kuin hyvät edellytykset tällaiselle Sanna Marin ilmiön syntymiselle. No sä olet seurannut Sanna Marinia työsi puolesta pitkään. Mikä yllätti tätä kirjaa tehdessä? Se onkin sillä tavalla jännä asia, että samalla kun mä, niin kuin tässä kirjan nimessäkin puhun poikkeuksellisesta pääministeristä, hänessä oli niin paljon poikkeuksellista, hänen toimintatavoissa. Hän ehkä erottui keskivertopoliitikoista jollain tavalla. Mutta sitten kun sitä lähti tavallaan niin kuin ruotimaan sieltä hänen niin kuin poliittisen uransa alkuvaiheista, nuoren poliitikon ajasta, niin sitten toisaalta mun silmät avautui silleen, että itse asiassa hän oli sellaisen suomalaisen poliittisen demokraattisen koneiston ja sosiaalidemokraattisen puolueen koneiston tuote, joka tietysti sinkosi sitten niin kuin ylimpään valtaan tosi nopeasti ja dramaattisten tapahtumien seurauksena. Sitten ehkä kirjan tekemisen puolesta se, mikä yllätti, että kun mä olin ajatellut silloin aluksi, että jos mä saan vaikka 5-10 sellaista niin kuin avainhaastateltavaa, jotka ovat olleet lähellä ensikäden lähdettä,
Sitten mä oon jo tosi tyytyväinen. Ja sitten kun mä lähdin ihmisten haastatteluita pyytämään ja niitä yhteensä sitten kertyi 75, niin mä aina yllätyin jotenkin uudelleen siitä, että miten paljon sellaista puhehalukkuutta oli, että ne Suomen hullut vuodet, joiksi noita korona- ja NATO- ja sotavuosia voi hyvin kutsua, niin oli sillä tavalla paineisia ja ehkä myös traumaattisia ihmisille, että ihmisillä oli tarve puhua ja joku mulle jopa sanoi, että hän on odottanut, että joku kysyisi. Kiitos ja onnittelut ehdokkuudesta. Vielä kerran onnea kaikille ehdokkaille. Pyytäisin nyt lavalle tämän vuoden lautakunnan jäsenet. Akateemisessa kirjakaupassa pitkän uran tehneen Kristel Björkmanin, Greenpeace Nordicin pääsihteeri Sini Harkin, Turun Sanomien kulttuurin lukemiston päällikkö Tuomo Karhun, pääekonomisti Tuuli Koivun ja toimittaja Adile Sevimli saa jäädä lavalle. Kiitos Raadille. Tässä siis suuren työn tehnyt lautakuntamme, joten annetaanpa heillekin aplodit tässä kohdassa. Onnittelut vielä kaikille ehdokkaille. Ja tässä olivat nyt nämä vuoden 2024 tietokirjallisuuden Finlandia-ehdokkaat. Nyt kaikki tutustumaan näihin kerronnaltaan taidokkaisiin teoksiin ja äänestämään lukijoiden suosikkia meidän nettisivuilla finlandiapalkinnot.fi. Siellä voi samalla voittaa myös lahjakortin vapaavalintaiseen kirjakauppaan. Mutta tämä tilaisuus oli tässä ja huomenna keskiviikkona lasten ja nuorten kirjallisuuden ehdokkaat, joten tulkaa silloin mukaan striimin ääreen kello 11.00.